sitten Sky with Blood EP-julkaisuun, niin millä meiningillä ootte? No ei, tämähän nyt on ollut meille tietysti valmis niin kuin pidemmän aikaa, ja onneksi, niin kuin, tai tämä on aina se ärsyttävä osuus, että joutuu istua tavallaan valmiin tuotteen päälle, niin mun mielestä on nyt siistiä, että saadaan tosiaan tämä jengikin kuultavaksi, ja, tai nämä kaksi biisiä vielä, mitä ei ole julkaistu. Ja. Niin. Joo, just näin. Kiirettä on pitänyt promohommien tiimoilta. Ja tietenkin erikoinen julkaisu monessa mielessä, mutta hienoa tosiaan saada nyt lopultakin ulos toi tämän bändin eka ja viimeinen tuotos ja tietenkin Aleksin viimeinen julkaisu sitten. Niin, ehkä tämä tulee niin kuin, tämä koko homma tavallaan konkreettisesti päätökseen, kun se EP vihdoin tulee ulos. Joo, miten nämä biisit sitten syntyy, että millainen näiden tekoprosessi oli? Sanoitkin, että ne on ollut jo vähän pidemmän aikaa valmiina. Joo, tai siis näitähän alettiin niin kuin tekemään vähän sillä on-off jo tuossa jossain kesällä. Vähän tietysti vaikea hahmottaa, mihin kaikki ajoittuu, mutta any case, ja sitten niin kuin, että aloittiin kirjoittaa musaa, tai no, Aleksihan tietysti nyt biisit kirjoitti, mutta työstää niitä sitten treenikämpällä. Ja sitten aina vähän väliin tuli sitten jotain, niin kuin, että olisi jotain keikkoja tulossa, ja no sitten hän taas peruttiin, ja sitten me päästiin takaisin tavallaan työstämään näitä biisejä. Et siinä jonkun aikaa meni, että päästiin tavallaan vauhtiin, ja lopulta sitten oikeastaan, kun me siinä tuossa syksyllä ne kolme keikkaa heitettiin, niin niiden jälkeen vasta päästiin niin kuin kunnollista sorvia ääreen, kun tiedätte, että nyt on täältä vuodelta keikat hoidettu. Ja. Mutta yleensä kaavahan oli se, että Aleksi tuli riffien ja idisten kanssa treenikselle, että me alettiin siinä porukalla niitä tunnustelemaan ja sovittamaan sitten lopulliseen muotoonsa. Joo, entä sitten toi levytysprosessi, että mitä sieltä muistuu niin kuin päällimmäisenä mieleen? Sehän meni aika smoothisti, se studiosessio, että jonkun verran tietysti tuli sitten vielä muutoksia ihan viime metreillä niihin biiseihin, ja tavallaan vasta sit kun ne oli miksattu ja masteroitu, niin sitten vasta itsekin niin kun sai kokonaiskuvaa, että miltä ne biisit oikeasti kuulostaa, koska ei niin kun, esimerkiksi treenivaiheessa niin ei ollut niin kun, noita koskettimia tai lauluja niin kun, mukana ollenkaan, että se oli itsellekin sit jännittävää aikaa tavallaan niin kuin sen äänitysprosessin ajan niin kuin nähdä, että mitä niistä biiseistä niin kuin kehkeytyy sitten loppujen lopuksi. Totta kai niin kuin suunta oli tietenkin tiedossa ja silleen pääpiirteittäin, mutta sitten kun kuuli sen valmiin tuotoksen, niin oli kyllä silleen innostuneet ja palkitsevat fiilikset. Joo, ekat reaktiot on tietysti jo tullut, että on tullut ihan positiivisia arvosteluja EP:stä, että mikä se oma fiilis nyt on, kun on niin kuin päässyt lukemaan noita muidenkin mielipiteitä, niin mitkä on ne omat ajatukset EP:stä? No kyllä ne on hyvin samanlaiset kuin silloin, kun sitä tehtiinkin, että ei ole niin kuin muuttunut siitä oikeastaan yhtään, että kyllä mä edelleen dikkaan ihan täysin. Niin, ja se oli myöskin silleen niin kuin hienoa tavalla, että me mukaan lukija Aleksi päästiin kuulemaan ne valmiit biisit ennen hänen sitten menehtymistä, että ei ollut silleen, että ne olisi jäänyt jotenkin keskeneräiseksi, ja että mekin olisi kuultu vasta ne sit Aleksin kuoleman jälkeen, että se olisi jotenkin vaikuttanut fiiliksi, vaan niin kuin oikeasti kuulin ne valmiina silloin jo, ja oltiin sitä mieltä kaikki, että nyt on niin kuin erittäin kovaa tavaraa tulossa, ja joo, edelleen samat fiilikset. Niin, ja muutenkin toi koko paketti, niin oli mun mielestä naastaa, me päästiin tekemään se kumminkin niin kuin nelikkona, että ja tehtiin sen sillä lailla niin kuin alkuperäisen suunnitelman mukaan, että meillä oli ideakin julkaista EP ensin, ja sitten vasta alkaa duunaamaan täys pitkään, niin mun mielestä on mahtavaa, että päästiin tekemään se tosiaan nelikkona, eikä niin, että me oltaisiin kasattu se jotenkin jälkikäteen niin kuin
paketiksi vaan, että kaikki oli myös Aleksin hyväksymää, ja kyllä mä itsekin tosiaan niin vieläkin laitan nimeni alle, että diggailen, ja toki tietysti koko EP nyt niin kuin itsellekin, niin kuin kyllä se näkee vähän eri jotenkin valossa, tai sitä kuuntelee vähän eri fiiliksellä kuin mitä aikaisemmin silloin, kun se tuli valmiiksi, mutta kyllä mä itsekin diggailen. Sanoittekin tuossa, että promohommissa on tällä hetkellä tietysti kiirettä, ja Aleksilla ihan poismenon takia tästä tuli sitten erityisen historiallinen julkaisu, niin miten te olette pärjännyt tässä prosessin aikana nyt, kun levyä aletaan, tai EP:tä aletaan julkaisemaan? No ihan, varmaan ihan olosuhteet ottaen hyvin, että se on toisaalta vienyt näitä ajatuksia niin kuin pois sitä itse tragediasta, vaikka joudutaankin siitä puhumaan paljon, mutta se on tavallaan ollut semmoinen terapeuttinen kokemus myös, kun ei siitä muuten tulisi kauheasti puhuttaa. Niin, ehkä tämä on ollut myös ihan hyvä tapa käsitellä tätä asiaa tavallaan, että tästä on sitten niin kuin aika paljon ihmisten kanssa puhuttua, niin ehkä se on jotenkin sitten auttanut tätä prosessia jossain määrin. Joku. Niin, ja tosiaan sitten, niin kuten sanottu, niin on tämä pitänyt kiireisenä, ja sitten tavallaan on mennyt nyt vähän semmoinen work mode päällä, että hoidetaan hommat, ei sen, niin kuin tuossa Danekin sanoi, että varmaan voisin kuvitella ainakin, että se fiilis vasta iskee sitten, kun tämä EP on pihalla, että tavallaan se on se niin kuin lopetus kaikille, niin sitten ehkä realisoituu vähän eri tavalla kuin mitä nyt vielä. Joo, ehtikö tämä pandemia vaikuttaa tähän EP:seen niin kuin millään tavalla, että oliko teillä vaikeuksia tuon niin kuin levyttämisen kanssa, tai oliko teillä mietinnässä, että koska julkaistaan tämän takia vai? No siis tämä EP:tä ei välttämättä olisi ilman pandemiaa, että alun perin meillä oli plääni, että kun bändi laitettiin pystyyn, että aloitetaan niin, että kierretään ensin niin kuin vuosi tai ehkä puolikin toista, ja sitten vasta aletaan työstää niin kuin omaa materiaalia. Ja sitten keikkojen peruuntumisen johdosta niin me päätettiin sitten kääntää tämä plääni ylös alasin, että aletaan työstää sitten saman tien uutta matskua, koska keikoillekaan ei päästä. Ja tosiaan idea oli se, että koska bändin julkaisut oli jo jonkun aikaa, niin että laitetaan nyt ensin pihalle EP, että saadaan jengille jotain fiilisteltävää, ja sitten aletaan työstää vasta koko pitkään, niin kyllä se vaikutti aika radikaalistikin tietysti. Mutta sitten kun saatiin se EP valmiiksi, niin ei se sitten enää vaikuttanut tähän julkaisuun, tämä pandemia. Tämä EP on sitten, niin kuin, tai niin sanoitkin, että on ensimmäinen ja viimeinen levytys, että se on sitten niin kuin varmaa, että niin kuin bändi oli sitten niin kuin tavallaan tässä. Kyllä, just näin. Ei ole mitään niin kuin ylijäämä riffejä tai demoja, että tässä oli niin kuin kaikki, mitä tämä bändi koskaan kirjoitti ja nauhoitti samoissa kansissa. Mihin suuntaan te kolme olette sitten jatkamassa tästä? Normaalisti tuon ykkösyhtyeen eli Paradise Lostin kanssa, ja sitten toki teen niin kuin sessiohommaa muiden bändien kanssa, ja pidän silleen itteni kiireisenä. Totta kai toi pandemia edelleen vaikuttaa hyvin vahvasti niin kuin musa-alan tekemiseen niin kuin kaikilla muillakin, että sen mukaan tässä vielä niin kuin joudutaan varmaan pidemmän aikaa pelaamaan, mutta joskus kun tilanne helpottaa, niin sitten on niin varmaan aika paljon kiertämistä ja keikkoja tiedossa. Niin siis, joo, aion kyllä jatkaa musan parissa, ja onkin tuossa yksi projekti työn alla ollut jonkin aikaa, mutta katsotaan milloin sitä voisi julkaista ja sillä lailla. Ootellaan nyt tämä pandemia alta pois. Joo, siis totta kai niin ei tässä tarvitse soittimia vielä laittaa naulaan, että musahommat jatkuu, mutta että se sitten, että missä muodossa ja niin kuin millä porukalla, niin se nyt on tietysti vielä auki. Ja ehkä tässä on nyt, kuten sanottu, niin, että ensin tämä alta pois, ja sitten on aikaa miettiä, että mitä sitä sitten seuraavaksi. Mutta näköjään tosiaan, kun maailman tilanne on tämä, mikä on, niin ei tässä ainakaan mikään hirveä hoppu ole